Joo. Paikka on kyllä hyvä. On tossa joku kalaverkko. On varmaan joku. Voi olla kiinni lohikasta saada. Mä laitan ottaa nyt 36 kööt videoa. Ja tämän paikkahan on just sitten. Tää. No.
Näin. Oli paikka tuossa. No. Loiskinta kuului äsken niin voimakkaasti, että se rantaa. Näin. Miten takia kuului? No kuuluu, mutta en niin. En niin voimakkaasti. Mutta meneekö siitä polku? Yksinäinen. Tai sit sen kaverit on poimittu. Ne. Jaha, kello on kohta 5:30. Ne.
tietysti on varmaan ihan oikeasti ihmisiäkin, jotka ei vaan ole selvillä. Eli ettei vaan perehtynyt aihealueeseen. Ota. Kaikki näyttää nyt. Kyllä tää on. Kuuskyt metriä menty ohitte. Oho. Ihan huomaamatta. Maisemia katsellessa. Ne. Unohtu vallan tää kättöily. Joo. No, ei menty 100 metriä. Te saatte mennä eiltä. Tänne Kaapo. Kaapo ajatteli, että koittakaa nyt päättää. Mennään. Mutta se kertoo vaan siitä, että se ei ole ollut meidän kulkureitillä, koska järjestelmä ei ole piipannut. Joo, sinne se vetää. Varmaan en kyllä näe, että missä puussa. Ja siellä. Minunkin. Niin.
Ne on. Onko se joku Itäblokin ihminen? Veeruskan kaveri. Sen takia mulla on kato video päällä, että saadaan katsoa niitä myöhemmin. No, niin, 360 astetta. Ne on tommosia vänkkyröitä. Jykevä runkosia. Osa ja sitten aika hilpeästi mutkalla. Ei tiedä vielä, sen näkee sitten kotona. Ja nyt ajattelin laiskaa, pistin tuon 360 astetta kuvaa. Vaan niin näitä, se on näitä vänkkyreitä puita kuvattua tässä mennessä. Joo, joo. Vähän sellainen niin kuin varkka. Niin, niin. Joo, joo. Ja mäkin luulen, että mä tarvitsen täräyttää sinne suomalainen luontosivustolle tästä koosteen. Nyt etääntyy. Jaa. Oikealla. No, hyvä, ettei verrattu toista kertaa ohitte.
Seuraavaan auto. Voit sen kivikasankin laittaa, mutta... Niin, no en mä tiedä. Tässä on niin kuin nähty paljon, niin siinä toisella se kivikasa ei välttämättä niin. Anna kauhean paljon. Niin. Se on vaan niin kuin kohde muiden seassa. Ja kun ruppee, tämä iltakin hämärtää. Onko siellä sitten vieraskirja? Vieraskirja. Polkukirja. No sä voit siihen laittaa jotain, että se kauniita maisemia. Kaapotus tänne.